MC Reedsin studiossa tänään Sounion lisä- ja kirjabrändikäs. Ja jos syksylle 2010 pitäisi nyt valita se kirja, joka on kuuminta hottia ja ne kaikkea muutakin, niin se on ilman muuta tämä kirja. Ja minua oikeastaan uteliaana on pakko kysyä, että minkälaista on olla nyt tässä pyörityksessä. Tietysti brändi ja brändikkyys on sulle pitkältä ajalta niin kuin tärkeää ja tuttua, mutta niin on tämäkin varmaan ollut tämä kirjahässäkkä aikamoinen pyörittäjä sulla. Siis mun arvaus on, että eka painos on loppuun myynty. Brändikkäästä on 4,5 viikon sisään otettu 3. painos. Okei, no joo, sitten se oli vanha, ja jaettu vanhaa 100, tietoa. 150 arvostelukappaletta. Tässä on yksi niistä. Onko mikä yllätti? Oliko mitään, johon sä et ollut varautunut tämän kirjan julkistamisen jälkeen? Se nälkä, mikä Suomen kansalla on tietää asiasta, jonka asiantuntijat on halunnut omia ja pitää itsellään. Eli jokainen suomalainen on brändi ja jokaisen suomalaisen brändin määrittelee tunteet, teot, olemus. Ja perinteisesti ja brändi on annettu ymmärtää, että se on jotain, mitä rakennetaan ja millä voi vähän fuulata. Niin, että se on pintaa, meikkiä, tapettia. Mutta Taviskin on brändi. No. Nyt mun on pakko myös muistaessani kysyä, niin miten Esa Saarisen kaksospojat niin kun tuli sun, niillekin on rakentumassa brändiä tätä kautta, jos ei niillä nyt jo mukaan sitä ollut, että Oliver ja Jerome. Eli Oliver ja Jerome Saarinen haastattelee mua huomenna Akateemisessa kirjakaupassa kello 16.30 ja meidän jälkeen tulee Lenita ja joku kuuluisa toimittaja. Mulle on suuri kunnia, että tällaiset 20-vuotiaat Aalto-yliopiston opiskelijapojat, toinen opiskelee TKK:lla insinööriksi ja toinen opiskelee kansainvälisiä kauppatieteitä Mikkelissä, että he haluavat lukea tämän kirjan. No. Eli, ja olen käynyt puhumassa heidän opiskelutovereille. Tämä on tietenkin tajutonta, että 20-vuotiaat jäbät fanittaa vielä 40-vuotiaista tätiä. Joo, ja mun mielestä te olette niin kuin loistava trio, kun olin paikalla kirjan julkistamistilaisuudessa. Niin mun mielestä se oli hyvä setti, ei ollut mikään normisetti. Mitä jäi mieleen? No mun mielestä mun mielestä kaikki omalla tavallaan oli hyvin aitoja. Mä en ollut koskaan kaksospoikia nähnyt. Eli mulla kesti niinku vähän aikaa miettiä, että nämä on nyt ne, koska Esa on kuullut monta kertaa ja Esa puhuu mieluummin tai paljon enemmän pipsasta kuin pojista. Mutta mun mielestä te olette kaikki aitoja ja mun mielestä sä annoit heille hienosti tilaa myöskin kysymyksillä. Ja mun mielestä se oli kerta kaikkiaan niinku hyvä setti ja sieltä muistaakseni siellä syntyi jossain määrin keskusteluakin. Joka on niin kuin, siis sen täytyy olla tämän kirjan niin kuin yksi juttu, että jos ei tästä nyt lähde keskustelua liikkeelle, niin sitten on niin kuin suomalaisilta on niin kuin sitten on silmät ja korvat mennyt kiinni. Akateeminen kirjakauppa tai tämä Aalto Cafe kertoi, että 20 vuoden aikana, kun heillä on liki joka viikko lehdistötilaisuus, niin tämä oli toka kerta, että oli tuolit loppu. Ja se, mikä mulle jäi mieleen, että siellä oli semmoinen sydämellinen tunnelma. Ja jos jotain mä haluaisin tässä maassa tuoda brändikeskusteluun, koska Suomessa on paljon ihmisiä, joilla on paljon pidempi niin kuin osaaminen bisneksestä ja markkinoinnista. Mutta jos mä voisin jotain maalaistalaajana tähän tuoda, niin olisi se semmoinen lämpö ja se pilke silmäkulmassa. Ja mä haluan myös jakaa näitä ammattilaisten neuvoja ja parhaita keinoja, koska bisneksessä on aina niin, että kokeneempi vedättää kokemattomampaa. Ja mä oon lukenut liki kaikki bisneskirjat, mitkä löytyy lentokentiltä, mitkä on kirjoitettu suomeksi, englanniksi, ruotsiksi ja osaan huonosti muutamia muita kieliä. Ja mun mielestä ne jättää aika kylmäksi, että ne yrittää vähän liikaa. Niin tässä ei yritetä mitään, tässä täräytetään. Miten niille, jotka tätä kirjaa ei ole lukenut, niin mä muistan sieltä kirjan julkistamistilaisuudessa, että täällä on muutamia henkilöitä, joita on vaikuttanut aika paljon sun ajatteluun ja tavallaan siihen, että sä kirjan olet kirjoittanut, niin jaetaan nyt tässä MC Reedsissäkin vähän name droppingia, että sieltä löytyy
ketä esimerkiksi? No nythän käy niin, että kun mä tulin tänne Punavuoreen sun studioon, niin ihmiset pysäyttää mun kadulla, ne on hirveän vihaisia, koska niitä ei mainita tässä kirjassa. Niin seuraavaa kirjaa mulla on tulossa tällainen indeksluettelo, että ne, jotka olisi voitu tässä mainita, tai sitten okay. Siitä tulee muistiinpanot, että ne, jotka haluaa tulla mainittavaan. Mutta tässä on muun muassa Nalle Wahlroos, koska mä oon ollut, ennen kuin mä ryhdyin yrittäjäksi, nimenomaan pienyrittäjäksi, niin mä olin sairaan hyvä työntekijä, jopa niin hyvä työntekijä, että mä yritin myydä firmaa, jota mä en omistanut. Ja siinä yhteydessä tapasin sitten kerran Björn Wahlroosin, ja hän oli Sammon hallitusten kokouksen tauolla, mutta ihme kyllä suostui ottamaan vastaan tällaisen pikku tytön, ja varmaan johtui siitä, että mä olin maksanut aina suuret lainani säntillisesti. Ja Nalle sanoi, että bisneksessä kannattaa olla aina vähän varovainen, ja sen mä unohdin heti saman tien. Joo, ja toinen on Kirsti Paakkanen. Joo, mä ehkä vielä nostaisin tämän Mikael Jungerin, kun Mikael oli sun täällä studiossa tänään, ja Mikael on semmoinen maamiina, että hän uskaltaa olla samaan aikaan smartti ja rakas, ja nämä kuvat, mitä hän kuvautti itsestään ja vaimostaan viime kesän Eeva-lehdessä, niin kyllähän multa tippui papiljotit päästä, koska niissä oli enemmän seksiä kuin tuulen viemässä. Eli Mikaelin kaltaiset ihmiset ja ne monet muut poliitikot, Alex Stubbit, Urpilaiset, Kiviniemet, Niinistöt, jotka täällä kirjassa seikkailee, niin mä sanoisin, että tätä brändäyksen Suomen mestaruutta, niin siitä on nyt kova skaba. Ja se ei kuulu välttämättä firmojen markkinointi- ja viestintäväelle, vaan ne parhaat brändärit voi löytyä verokalenterista tai iltapäivälehtien lööpistä, jos me osataan tarkastella tätä bisnestä ihan eri näkökulmista. Miten merkittävä osa sosiaalinen media tai verkko, internet on tätä kirjaa nytte? No mä oon ollut ihan kylmiltään tämmöinen globaali verkkoyrittäjä. Oon ollut puhumassa firmalleni rahoitusta sieltä LinkedIn-bisnesverkoston perustajalta ja muilta niin kuin internetin todella veteraaneilta ja nähnyt, miten helppoa ja samalla miten niin kuin sairaan vaikeaa on saada rahaa. Mutta rahaa voi saada aina, eli kaikki, jotka haaveilee rikastumisesta tai firman myymisestä tai entistä villimmästä työurasta, niin kannattaa lukea tämä kirja. Joo, eli nyt tämä ei ollutkaan niin kuin pelkkää brändiä, markkinointia, nyt tämä on jo rahoitustakin. Mä huijasin Talentumia tällä kirjalla, koska Talentum halusi tilata multa bisneskirjan, ja mähän olen naimisissa, mutta tällä kirjalla on isä, mulla ei ole lapsia, mutta kirjalla on isä, ja se on Talouselämälehden entinen päätoimittaja Pekka Seppänen, joka pisti nämä mun 8 vuoden haaveilut synnytysvaiheeseen, ja vei mut Talentumin kustannusosaston puheille, ja he tilas multa kirjan nimeltä Markkinoinnin myytit muruksi. Mutta koska mä en osaa markkinointia, niin mä totesin hyvin nopeasti, että mä en osaa sitä kirjoittaa. Että mä osaan vaan niinku tykittää, koska mä oon syntynyt Venäjän rajalla ja siellä ei kasva diplomaatteja, vaan mun isä kävi ton reservin aliupseerikouluun, niin mä oon oikeastaan tällainen niinku reservin upseerin pätevyydellä tai tyttären pätevyydellä kirjoittelen tätä kirjaa. No, sen mä lupaan sulle tähän lopuksi, että tämä on ensimmäinen kirja, joka tulee saamaan tänne studioon enemmän kuin yhden henkilön, joka tulee kertomaan, että mitä heille tästä kirjasta jäi. Pekka on puolittain lupautunut, mutta se on... Pekka on jäävi. Mä annan Pekalle potkut. mutta mä haluaisin, ja tämä on tavallaan tämän MC Reachinkin niin kuin kannalta sen uusiutumisen juttu, että olisi aika makea saada tänne 5 erilaista ihmistä, jotka lukee vaikka tämän kirjan ja kertomaan, että mitä niille jäi tästä käteen, koska kirjahan on hirveän persoonallinen. Että mä veikkaisin, että mä luin tätä vähän erilaisella niin kuin silmälaseella kuin joku muu lukisi, mutta mä sanoisin, että kaikille tämän syksyn ehdottomasti niin kuin mielenkiintoisin kirja, brändikäs ja MC Reachin studiossa ollut, on edelleenkin Sounio Lisä, jolla on vielä niin kuin loppukommentti. Eli mä sanoisin, että faktahan on näin, että Alf Rehn kertoi, että ja Jilla Buken. Ja mä sanoisin, että mä oon parempi puhuja kuin Alf Rehn, eli pistäkää meidät vierekkäin, niin saatte nähdä. Näin varmasti niin moni haluaisi nähdä, ja en tiedä milloin se Alfin vaaralliset ideat nyt sitten tulee suomenkin kielellä, että siinähän te olisitte sitten... Ja niin tämä on hirveän paljon halvempi, vaikka mä oon sitä mieltä, että tämä kirja on liian kallis. Ja rakkaat lukijat, teen kaikkeni, että hinta laskee. Kiitoksia, Lisa.